Niin, sitä vaan tulin kertomaan, että arvatko mä sitä tykkään, ruusini. Tänään sai pitkästä akka, kävin siellä. Mitäs? Keräsin vähän vattuja. Huomenna menisin käydä vähän kahtelemassa mustikoita. Ja tälleen. Jonkin verran löytyy mustia. Ei vitun noita vattuja. Siis. Menneen sanat sekaisin kiehkoon väsyttä niin paljon. Tälleen. Omia kävisi tuolla pruudotan varrella kattelemassa ja tälleen tolleen polleen. Joo. Totteja kun löytys, niin niitä pois lähtee Medallavallelle. Myynti. Mutta ei sille mitään. Sain muutama tatin löysin. Ei ne ollut enää syötikelpossa, niihin ojutu hetkemmän roskiin. No jospa se sitten ensi kesänä olisi vähän parempi tuuri. Nyt keskitytään talvon marin kerrussa. Metsä on antimia täynnä. Eikö näin? Eikö hyvät yöt kaikille? Eikö morjens?